Moi. Voiko tämän lampun laittaa päälle? Ei sittenkään. Laita se kiinni. Viet se koko lamppu pois? Hyvä. Moi kaikki! Mä oon Aurora Pet Shop ja mä aloitan nyt kuvaamaan tänne YouTubeen petsivideoita. Mulla on toinenkin kanava mun serkunkaan, mut mä en vielä kerro sitä. Mä kerron sen teille jossain vaiheessa, jos mulla riittää katsojia. Mä toivoisin siis, että mulla riittää niitä katsoja, koska mä haluaisin, että te katsotte mun videoita ja kommaatte niitä. Mä oon 11-vuotias. Mä asun pääkaupunkiseudulla ja mä tykkään tosi paljon kissoista. Tääkin on kissa ja tää Petsikin on kissa. Ja mä teen varmaan aika usein videoita. Tällä hetkellä mä kuvaan tätä videota sellaisella Samsungin pokkarilla. Mutta mä aion kuvata Canonin videokameralla. Koska mulla on sellainen Canonin videokamera ja se on sellainen valkoinen. Ja mä tykkään tosi paljon kaikista Kokos Pet Shopista ja Sessu Pet Shopista ja Alpäs Juliet TVstä. Kaikista näistä suosituista ja kyllä mä muistakin tykkään. Mut mä en oikein tiedä mitä mä sanoisin tässä. No. Jotain. Kommentoikaa sitten mun videoita please, koska mä haluan niin paljon kommentteja, koska ne on kivoja. Tää video taisi olla tässä. Moikka! Laita se kamera pois päältä! Se pitää laittaa pois päältä ennen kuin sä voit lopettaa.